Kenen piilolasi? Joo, kyllä. Mikäs se nimi on? Virtanen Arto. Virtanen Arto. No ne ovat tässä näin. Olkaa hyvä. Ja tuossa vielä nesteitä mukaan. Ne on maksettu. Selvä, joo, niin on. Huolehtia. Tää on tässä. Se on siinä. Joo, kiitos. Onnea matkaa. Näkemiin. Näkemiin. Päivää. Ja päivää. Niitä piilolaseja. Teidän nimi oli Atro Virtanen. Virtanen Atro, niinpä olikin. No, teillä onkin nyt korkea aika hankkia piilolasit, kun teillä on noin paksut nuo linssit. Plus 52 tässä ja oikea plus 96. Niinpä. Tuossa vielä nesteitä mukaan. Muistakaa käyttää riittävästi nestettä. Joo. Kiitos. Kiitos, kiitos. Terve. Hienoa, että pystyt lainaamaan tätä. Kato, Älä niin... viivy kauan. Ei mulla kun mene kauan. Mä menin illalla hääpari ja kuskaa, mun serkku menee naimisiin. Ai joo, no mä yritän olla likastamatta sitä. Ai edes sillä hissuksia ja varovaisia. Joo. Tuossa on avain. On mulla kasko tässä. Ei tämmöiseen saa kaskoa, että saa hirviä palovaa. Joo. Hei niin muuten, et ajat sit niinku sillä Jaskan autolla ajat. Ei, kato, mä käyn tuossa vaan rautakaupassa. Joo. Mä tässä kattelen, kun saa lähde kuitenkin. No joo, ei se... Se on muuten vähän huono se virtalu. Ei nyt, kun on se tyyppi vika, niin kyllä mä näitten kanssa pärjään. Messää vaan sisälle jo. Muista sitten, että se on takaveto. Joo, ei tossa mitään. Hei! Tai no, ei mitään, kyllä sä tiedät. Moro. Tarvitsetko sä apua? Kiitti. Moro. Mä löysin tämmöset. Kukahan nää sun? En mä näitä enää tarvitse. Kato, mulla on uudet piilarit. Mites tää auto? Sullahan on se hirviä palovakuutus.